mun selviytymis... No, juttuun. Mä päätin vihdoinkin... päätin aloittaa tehdä jotain videoita pitkästä aikaa. Mä toivon, että tuutte nauttimaan. Just nyt tänään teitä ei oo montaa. Mutta ei se mitään. Mutta mä päätin alkaa oikeesti tehdä videoita taas. Sitten on ollut aika pitkä aika, täytyy myöntää. No vähän ikävämmin jopa, vois sanoa. Niin joo. Mä tiedän, mä varmaan tää eka jakso ei tuu varmaan. Ei kestä kauan luultavasti. Mutta ei se mitään. Niitä tulee uutasti lisää vähän myöhemmin. Mut mä ajattelin kyllä lisätä tähän vähän myöhemmin modea ja muuta. Ja se tulee olemaan vaikeeta, kun tää on kumminkin kännykällä Samsungia. Mä luultavasti lisään tähän modei. Niin. Mennään etsiä johonkin hyvä paikka. Joo, ja mä luultavasti ehkä jossain vaiheessa otan muitakin pelaajia tähän sarjaan mukana. Niin kuin taas Jack-Slackiksi. En tiedä. Mut joo. Mä luultavasti vielä vähän menen tonne suuntaan. Ainakin jonkun verran. Kun mä mietin, mä varmaan jään tähän nyt veden lähettyviä. Jos te kuulette noita ääniä tuossa taustalla, ne on vaan mun vanhemmat. Mut joo. Tän eka jakso. Siinä vaiheessa, kun te luultavasti näytetään, tää oli tullut kauan sitten. Koska mä tiedän, että mulle kauheasti tilaa, mutta siinä vaiheessa, kun te näette tän, jos te ootte oikeasti tilannut mun kanavaa ja tilaatte nopeasti, niin te luultavasti näette suoraan. Luultavasti te voitte yrittää kommentoida, että mä oon luultavasti jo tehnyt toisen jakson. Mä ajattelin tehdä nyt pari jaksoa putkeen nopeasti. Mut joo. Miksi joo?
No, ei mitään. Nop. Vähän vaikeet pitää tottua tuohon, että ajan tossa. Mut kyllä se tottuu aikanaan. Joo, ja mä en tiedä vielä mihin mä aikanaan nukuin. Uutostynnikin tänne vähän. Hop. Joo, mitä? Ammas. Mihin se tuo? Mut joo. Mä uutan sitten toisenkin jakson pian. No. Mutta mä vielä tiedän. Mä en tiedä, että hiekas kasvaa puita. Joo, mä uutosti tuun tekemään näitä mappeja. En mä tiedä vielä. Luultavasti. Noin. Ja joo. Eiku oota. Mulla on uskini. Mä uutasti pidän sen. Tai sitten koskaan. Ei sitä koskaan voi tietää. Tää ei oo ihan semmonen munuaimuski. Mä tehtiin yhden, joka olisi vähän munuaisempi. Kato. Tai 9 minuuttia. Vau. Niin. Mä en tiedä mitä vielä aikana. Mä uutosti ehkä aikana jonkun hienon toonin ja hinnan ja muuta. Mä en tiedä.
tää jakso luultavasti. Loppuu kohta. Ja niitä, jotka on kattonut mua pitkään ja kattonut mun ekoista videoista asti, niin syy miksi mä jäin pitkäksi aikaa, en tehnyt videoita. Mulla vaan mä tein armosta siihen. Kun mä otin sen, mä olin, että joo, musta on tää. Tää on mun juttu. Mun piti oikeesti miettiä asiaa. Onks tää mun juttu? Pystynkö mä tähän? Joo. Ja mä tiedän, jotkut ei välttämättä tykkää. Mä sain jo yhden. Kaikki tietää X-Lakiksen. Koska tämähän on osaksi sen kanava. Niin mä oin sen syntymäpäivää, niin se oli niin hauskaa. Sitten pari päivää myöhemmin. Siellä syntymäkalvia oli ollut sen kamu. Ja mä ajattelin, että okei, jos se on sun kamu, niin en mä väitä. Mä olisin, okei. Sitten pari päivää myöhemmin oh my god. Niin mä sain vihakommentteja mun kanavaan. Ja mä olisin, kuka nyt näitä lähettää? Kuka ei tykkää musta? Kuka vihaa mua? Ja paistuikin, että se oli X-Lakiksen kaveri. Sen kamu oli lähettänyt vihakommentteja mulle. Että et osaa puhua kunnolla ja miksi sä teet YouTube-videot, kun sä et osaa puhua. No. Typäät ihmotukset. Mut joo, mä en osaa puhua kunnolla. Mulla on puheongelma. Mä tiedän sen. Tai no, jos mä oon tarkka, niin älä vika. Mut en mä väitä siitä. Kaikkien ihmisten pitäisi olla mitä ne on. Mä en väitä nyt, että se oli väärin siitä, että se sanoi niin. Että se sanoi totuuden. En mä väitä. Sano mitä sä haluat sanoa. Jos kenelläkään teistä otaa mua vastaan, niin tulkaa sanoa se. Sanokaa se kommentti.